Joo, mä oon Klaus Hartikainen, eli täällä Länteekossa viestintäjohtajana. Vedän viestintäryhmää ja työhön kuuluu sen lisäksi sitten paljon erilaisten projektien vetämistä, sitten joku verran hallinnollista työtä ja käytännössä sitten hyvin paljon videoa myöskin kädet savessa ja teen käytännön viestintää ja markkinointia. Meidän viestintäryhmässä on kaikkiaan mun lisäksi 4 henkilöä ja sen ryhmän vetäminen on yksi asia. Ja sitten tietysti se, että meidän erilaisten viestintäprojektien, viestinnän suunnitteluun, viestintähankkeiden vetämistä. Ja tiivis yhteistyössä meidän oman tavon kanssa, meidän luottamushenkilöiden kanssa, mutta myöskin sitten meidän erilaisten sidosryhmien kanssa. Et meillä on aika laaja verkosto sekä tuossa ruoka-alalla että sitten metsäpuolella ja yrittäjyyspuolella. Et hyvin laaja-alaista työtä ja käytännön projekteja paljon käytännön viestintää ja mediayhteistyötä. Olen opiskellut valtiotieteitä Turussa, pääaineena kansainvälinen politiikka, mutta sitten olen ollut sivuaineena viestintää. Sitä kautta on sitten päätynyt viestintätehtäviin, tehnyt viestintää ja markkinointia erilaisissa organisaatioissa sekä yrityspuolella että sitten julkishallinnossa ja nyt sitten järjestöpuolella. Sitten olen suorittanut palveluiden ja asiakassuuden markkinoinnin MBA-tutkinnon. Yksi tämmöinen alue, mikä tarjoaa paljon mahdollisuuksia, on maaseutumatkailu ja luontomatkailu. Että siellä tällä hetkellä Suomessa on aika hyvin pulla tuunissa ja mahdollisuuksia on paljon, kunhan kehitetään. Että tuntuu, että tänne haluaa tulla turisteja tuolta ympäri maailmaa nauttimaan puhtaasta luonnosta ja puhtaasta ilmasta. Että meillä on ollaan aika tämmöinen luontoon lähellä oleva maa ja siellä mä uskon, että se trendi tulee vahvistumaan, että sieltä löytyy myöskin uutta liiketoimintaa sen maatalouden ympärille. Markkinointiinkin liittyen, että tosiaan se omaan toimenkuvaan keskeisenä asiana on myöskin liittyy ensi vuonna varsinkin digitaalisen viestinnän kehittäminen, digitaalinen markkinointi ja siitä eteenpäin niin lähdetään vahvasti myöskin kehittämään näitä työkaluja ja miettimään sitä strategista otetta siihen puoleen sekä tuossa meidän edunvalvonnassa tämmöisissä kuluttajakampanjoineissa että sitten myöskin jäsenpalvelujen markkinoinnissa, että digitaalista puolta myös kehitetään hyvin vahvasti ja se tulee varmaan meillä olemaan viestinnässä tämmöinen painopistealue jatkossa, niin kuin monessa muussakin organisaatiossa.